mä nyt on tässä pihassa katsellut ilmaa, niin siellä tuulee nyt aika paljon, että tuossa kun lähdin, niin oli niinku tuskasen kuuma ja nyt mä oon täällä näin niin heti kylmä, mutta toisaalta on ihan hyvä vaan, että tuulee, mutta toivottavasti nyt ei tuu kauhean viileitä, koska mulla on vaan tää mun teepaita päällä. Lähdetään hakemaan heti hevonen tuohon puomille kiinni ja laitetaan kuntoon ja sitten katsotaan, että mitä tänään tehdään. Mulla olisi sellainen fiilis, että mä haluaisin hypätä, mutta mä en ole nyt ihan varma, että mitä mä kuitenkin teen. Joo, en ollut todella väärässä tossa, kun istuin autossa, että tuulee. Tässä on. Ja onneksi ne on nyt täällä päässä, tai no, itse asiassa mä en näe valtsua, että missäköhän se on. Siellähän ne kulmassa. Ai niin, pitäisiköhän mulla laittaa toi johto kun lanka, kun lauantaina Sassi sai sen jotenkin irti tuolta ja sit se sai hirveän hepuli ja säikäytti meidät tossa kentällä vielä kaiken lisäksi. Niin voisin mennä katsoa, mitä tuhoja se on saanut aikaiseksi. Joo, kyllä on poni taas osannut. Siis se niinku söi tän päältä, tiedätkö, silleen, tai laittoi pään tästä yli ja söi tuolta niinku toiset puolet heinää. Ja sit se jotenkin sai itteensä tähän näin. Musta tuntuu, että tossa ei ole sähköä. Tää on niinku ihan todella löysä. Ei siinäkään sähköä oo, jos siitä lähdetään. Nyt se on vähän tiukempi. Joo. No niin, nyt voidaan jatkaa matkaa. Minne matka? Minne matka? Minne matka? Terve! Turvahihna näköjään pois alaturpis, mutta mä oon itekin ajatellut, että sillä voisi kyllä kokeilla menee ilman, mutta en sit tiedä, jos me tänään kokeillaan jotain pikkuhyppyjä, että miten tulee onnistumaan, mutta eiköhän se selviä kohta. On niinku 2 raikkaa messissä, koska no, sitä ei voi taas tietää, että miten sujuu. Tuuleeko? Ei toki. Mitä sä jäät kattele sinne? Eikä ole noin mielenkiintoista. Vielä siitä kun jaksasit tulla, niin sit toitais niinku kentällä. Tulisitko? Noin. Hyvä poni. Mä oon nyt ratsastanut valtsua hetken, mä oon ottanut sitä vähän eteen ja vähän takaisin, tehnyt pieniä väistöjä ja vähän avoja mennyt. Sen verran mä haluan nyt vielä mainita, koska ne, jotka on seurannut mun vähän pidemmän aikaa tai tuntee mut, niin tietää, että mä en kauheasti hyppää. Ihan sen takia mun vuokrahevoset on yleensä ollut sellaisia, jotka on enemmän koulupainetteisia. Totta kai mä aina haluan hypätä, jotenka nyt mä niinku haluan kertoa teille, mä en siis todellakaan ole mikään superhyvä hyppäjä, mä oon hypännyt niinku nuorempana, kauan sanoa niinku nuorempana, mutta siis siellä ratsastuskouluajoilla hyppäsin kyllä paljon enemmän ja kisasin oikein niinku ihan
ihan silleen hyvin, mut nyt se on niinku jäänyt ja sen takia mä en oo niinku mikään super tässä. Sikana toi este näkyy siellä vinostisi, mutta kun yksin kun kuvaa, niin on vähän vaikeeta. Mut hei, me hypätään vielä nää loppuun, nää meidän hypyt. Koska mä oon ihan innoissani nyt. Mä en varmaan nosta yhtään enempää, koska toi on ihan hyvä. Ei viitti enempää. Tiedä, että vaikuttiko tää, että sillä ei ole turpahihnaa tähän ratsastukseen. Siis mun mielestä se on ainakin vaan parempi, koska siis se kuuntelee paljon herkemmin ja sit se myös menee sille eteenpäin paljon herkemmin. Omasta mielestäni kyllä paljon parempi mennä ilman turpahihnoja. Nyt tosiaan me kävelään loppuun nämä loppukäynnit. Ja siis voin sanoa, että niinku, omasta mielestäni meni hypyt ihan hyvin, niinku hevosen kannalta. Mä en oikein tiedättekö, osaa olla vielä niin hyvin niissä hypyissä, mutta sitten mä otin vielä ne loput, mitä mä en nyt sanonut kuvattua, niin sujuu ihan hyvin. Ehkä sen huomaa kyllä, että mitä isompaa tavallaan menee, niin sitä helpompi sinne mukaan on mennä. Mutta sitten taas, jos menee vähän liian isoja, niin sitten taas en mä itse pysy siellä mukana. Mutta siis joku 70 on ehkä niinku sellainen hyvä korkeus hypätä.